Hei Mika, kiva nähdä sinua taas täällä kahvilassa. Hei Anna, mukava nähdä sinutkin. Miten menee? Hyvin kiitos. Entä sinä? Miten oli vaihto-opiskelussa? Se oli mahtavaa. Olin Saksassa, Berliinissä, yliopistossa. Vau, Berliini kuulostaa hienolta. Kauanko olit siellä? Olin 5 vuotta. Aika meni todella nopeasti. Opitko paljon uutta yliopistossa? Kyllä. Opin paljon saksalaisesta kulttuurista ja kielestä. Saksa on aika erilainen kuin Suomi, eikö? On kyllä. Esimerkiksi ruoka oli hyvin erilaista. Söin siellä paljon makkaraa ja pretzeleitä. Maistoitko kurrivurstia? Se on kuuluisaa Berliinissä. Kyllä, maistoin. Se oli yllättävän hyvää. Mitkä kurssit olivat mielenkiintoisimpia? Tykkäsin historiakurssista. Opin lisää Euroopasta. Tapasitko paljon uusia ihmisiä vaihdossa? Tapasin. Minulla on nyt ystäviä eri maista. Ystäväni Juan asuu Espanjassa. Aiomme tavata ensi kesänä. Kuulostaa hauskalta. Oliko sinulla koti-ikävä ollenkaan? Vähän aluksi, mutta myöhemmin totuin arkeen. Mitkä olivat suurimmat haasteet vaihdossa? Alussa kyllä kielimuuri oli vaikea, mutta opin nopeasti. Onko sinulla nyt parempi saksan kielitaito? Kyllä, ymmärrän nyt saksaa paljon paremmin. Mikä jäi parhaiten mieleen Saksasta? Brandenburgin portti oli vaikuttava nähtävyys. Oliko sinulla aikaa matkustaa Euroopassa? Kyllä, kävin myös Amsterdamissa ja Prahassa viikonloppuna. Vaihto-opiskelu kuulostaa todellakin ainutlaatuiselta kokemukselta. Todella. Suosittelen kaikille mahdollisuutta lähteä vaihtoon. Mietin itsekin vaihtoa joskus. Ehkä Ruotsi kiinnostaisi. Ruotsissa on hyviä yliopistoja ja melko samanlainen kulttuuri. Kiitos, että kerroit kokemuksestasi, Mika. Kiitos seurasta, Anna. Oli mukavaa jutella vaihdosta. Onpa kaunis päivä tänään, eikö okki? Kyllä. Aurinko paistaa kirkkaasti. Näetkö nuo saaret? Näen. Tuolla on paljon pieniä mökkejä. Suomessa on tuhansia järviä ja saaria. Oletko matkustanut paljon lautoilla ennen? Olen kyllä. Erityisesti Turusta Ahvenanmaalle. Minulle tämä on vasta toinen kerta. Pidän tuulesta ja merestä. Niin minäkin. Meri on rauhoittava. Onko sinulla suosikkisaarta täällä? Pidän Kovonsaaresta. Siellä on hyvä uida. En ole koskaan käynyt siellä. Onko siellä ravintola? On pieni kahvila rannalla. Siellä saa hyvää pullaa. Voi pulla on lempileivonnaiseni. Sama täällä. Suomalainen pulla on paras. Hauskaa, että laivalla on kahvila myös. Niin on. Aiotko juoda kahvia tänään? Ehkä myöhemmin. Nyt haluan vain katsoa maisemaa. Kato tuonne. Onko tuo lokki vai joutsen? Se taitaa olla lokki. Joutsenet ovat suurempia. Totta. Joutsen on Suomen kansallislintu. En tiennyt. Tiedän nyt jotakin uutta.
Joutsen symboloi rauhaa ja kauneutta Suomessa. Se sopii hyvin tähän maisemaan. Oletko jo kokeillut perinteistä kalakeittoa? Kyllä, söin sitä eilen. Se oli herkullista. Hyvä! Kala on tärkeä osa ruokakulttuuria täällä. Näytät tietävän paljon Suomesta. Olen syntynyt Helsingissä ja matkustanut paljon täällä. Minä asun Tampereella, mutta meri on minulle uusi. Tampere on kaunis kaupunki järvien keskellä. Kyllä, mutta merinäkymä on minusta erikoinen. Tämä hetki on täydellinen, eikö vai? On. Nautitaan maisemasta yhdessä vielä hetki. Hei Anna, miksi sinulla on tuo kielikirja? Hei Mikko. Olen alkanut opiskella espanjaa. Oho, miksi juuri Espanjaa? Haluan matkustaa Espanjaan ensi vuonna. Espanjaa puhutaan monessa maassa. Se on totta. Espanja on tosi suosittu kieli. Niin on. Espanjaa puhuu yli 500 miljoonaa ihmistä. Vaikuttavaa. Onko vaikea oppia espanjaa? Ei niin vaikeaa kuin luulin. Monet sanat ovat tuttuja. Pidän siitä, miltä Espanja kuulostaa. Kuinka kauan olet opiskellut jo? Olen opiskellut vasta 3 viikkoa. Luen kirjaa täällä kahvilassa joka ilta. Hyvä tapa. Tykkäätkö opiskella kahvilassa? Kyllä. Täällä on rauhallista ja paljon kirjoja. Joskus puhun vähän espanjaa ääneen. Hauska kuulla. Mitä olet jo oppinut? Osaan esittäytyä ja kertoa, mistä olen kotoisin. Osaan myös tilata kahvin espanjaksi. Näytä minulle. Sano jotain espanjaksi. Hola, me llamo Anna y soy de Helsinki. Quiero un café, por favor. Kuulostaa hyvältä. Osaa vain sanoa gracias. Sitäkin tarvitsee usein. Kiitos espanjaksi on gracias. Aiotko ottaa kielikurssin? Luultavasti syksyllä. Haluaisin puhua enemmän. Onko Espanjassa vaikea ääntämys? Se on helpompaa kuin Suomessa. Kirjaimet sanotaan, kuten kirjoitetaan. Jotkut ärrät ovat vaikeita. Voin kuvitella, mutta olet motivoitunut. Kyllä. Haluan katsoa elokuvia ilman tekstitystä. Hieno tavoite. Ehkä voin opiskella kanssasi joskus. Se olisi kivaa. Voimme harjoitella yhdessä täällä. No, miten sinun ensimmäinen viikkosi uudessa työssä meni? Se meni ihan hyvin, äiti. Tykkään työporukasta paljon. Se kuulostaa hyvältä. Onko sinulla mukavia työkavereita? Kyllä, kaikki ovat todella ystävällisiä ja auttavaisia. Olen iloinen kuulla sen. Mikä on sinun työpäiväsi pituus? Työpäivä kestää 8 tuntia, yleensä 8–4. Meillä on puolen tunnin lounastauko joka päivä. Syötkö työpaikan ruokalassa vai otatko eväät mukaan? Useimmiten otan eväät mukaan, mutta perjantaisin syömme siellä. Meidän perheen Karjalan piirakat ovat varmasti hyvät eväät. Kyllä, työkaveritkin kysyvät niistä. Kerroin, että ne ovat kotoa. Pidän siitä, että suomalaisissa toimistoissa juodaan paljon kahvia.
Se pitää paikkansa. Meillä on kahvitauko 2 päivässä. Onko sinulla jo oma työpiste vai jaatko tilan muiden kanssa? Minulla on oma pöytä. Siellä on hyvä olla ja tehdä töitä. Onko työ vaikea vai tuntuuko kaikki vielä uudelta? Vähän molempia. Paljon uutta, mutta opin nopeasti. Mitä kaikkea sinun pitää nyt oppia? Pitää oppia uusi tietokoneohjelma ja paljon ohjeita. Suomalaisissa työpaikoissa arvostetaan täsmällisyyttä. Huomasin sen heti. Kaikki tulevat ajoissa eikä ole kiire. Oletko tavannut pomosi? Kyllä. Pomo vaikuttaa kivalta ja helposti lähestyttävältä. Mukavaa. Tulevatko työtehtävät vielä muuttumaan? Aluksi tee helpompia tehtäviä. Myöhemmin vähän haastavampia. Muista levätä töiden jälkeen. Uusi työ voi olla väsyttävää. Totta. Oon ollut iltasi aika väsynyt, mutta onnellinen. Missä työpaikka sijaitsee? Kulkumatka onko pitkä? Työpaikka on keskustelussa. Bussi vie minut perille nopeasti. Se on kätevää. Helsingin julkinen liikenne toimii hyvin. Niin, toimii. En edes tarvitse autoa arkipäivinä. Oletko saanut jo uusia ystäviä töissä? Pari uutta tuttua on jo. Ehkä myöhemmin enemmänkin. Pidä mielessä, että työpaikalla ystävyys rakentuu ajan myötä. Tiedän, äiti. Kiitos tuestasi ja neuvoistasi. Moikka Antti, oli hauskaa olla tanssiklubilla eilen. Moikka, Sari. Miten tanssitunti sujui? Se oli tosi mukavaa. Opin uusia tanssiaskeleita. Mitä tanssilajia kokeilit? Oli salsa-tunti. En ollut aiemmin kokeillut. Salsa kuulostaa vaikealta. Oliko se helppoa? Alussa oli hankalaa, mutta opettaja auttoi paljon. Opin perusaskeleet ja muutaman kivan liikkeen. Kuulostaa hyvältä. Oliko siellä paljon ihmisiä? Joo, salissa oli 10 tanssijaa. Tanssitteko pareittain vai yksin? Me tanssimme pareittain. Vaihdoimme pareja usein. Vaihtelu on varmasti hyvästä oppimiselle. Niinpä. Lisäksi oli mukava tutustua uusiin ihmisiin. Missä tämä tanssiklubi oli? Se on keskustassa lähellä Oodin kirjastoa. Se on kätevä paikka. Paljonko tunti maksoi? 1 tunti maksoi 10 euroa. Ei paha hinta. Hyvälle kokemukselle. Niin, ajattelin itekin. Haluaisin mennä uudestaan. Ensi viikolla järjestetään bachata-tunti. Bachata. Sitä tanssitaan usein latinalaisessa Amerikassa. Kyllä, kuuntelin paljon bachata-musiikkia lapsena. Tanssin harrastaminen tuo iloa arkeen. Se on totta. Se auttaa unohtamaan stressin. Minkälaiset kengät sinulla oli jalassa? Ostin uudet tanssikengät. Ne ovat mukavat ja kevyet. Niillä on varmasti helpompi liikkua lattialla. Kyllä. Liukuminen onnistui hyvin niillä. Oletko tavannut klubilla uusia ystäviä? Olen. Monet käyvät samoilla tunneilla joka viikko. Tanssiklubilla vallitsee lämmin ja iloinen ilmapiiri. Kuulostaa tosi kivalta. Ehkä minäkin kokeilen joskus.
Huomenta. Sinäkin odotat tupakkakaupan aukeamista. Huomonta. Kyllä, tuli vähän liian aikaisin tänään. Sama täällä. Olen yleensä työmatkalla tähän aikaan. Missä sinä työskentelet? Olen töissä postissa, tuossa kulman takana. Ai kivaa. Minä menen töihin kahvilaan tänään. Mistä päin Helsinkiä olet kotoisin? Olen Kalliosta. Entä sinä? Mä asun Itäkeskuksessa. Tosi rauhallinen paikka. Oletko käynyt tässä tupakkakaupassa usein? Kyllä, melkein joka viikko. Omistaja on tosi mukava. Niin on. Hän aina muistaa asiakkaiden nimet. Odotatko kauan? Milloin kaupan pitäisi aueta? 8. Vielä 5 minuuttia, jos kello on oikeassa. Hyvä. Onpa viileä aamu, eikö? Kyllä, kesä on Suomessa tosi lyhyt. Totta. Mutta talvella tämä paikka avataan myöhemmin. En tiennytkään. Miksi niin? Silloin asiakkaita on vähemmän aamuisin. Ymmärrän. Suomalaiset eivät lähde ulos aikaisin pakkasella. Tupakkakaupat ovat harvinaisempia nyt kuin ennen. Joo, monet ostavat tupakat marketeista tai kioskeista. Minä pidän enemmän pienistä kaupoista. On lämmin tunnelma. Niin minustakin. Täällä on aina hyvä jutella ihmisille. Oletko huomannut uuden kahvilan kadun toisella puolella? Kyllä. Se näyttää viihtyisältä. Ajattelin käydä siellä. Suosittelen. Siellä on hyvät korvapuustit. Voi kiitos vinkistä. Rakastan korvapuusteja. Ne ovat todellinen suomalainen aamiainen. Vai mitä? Aivan. Ja kuppi vahvaa kahvia. Minä juon kahvia aina työmatkalla. Minäkin. Suomessa kahvi on maailman suosituimpien joukossa. Totta. Oho, kato. Kauppa aukeaa nyt. Vihdoinkin. Mennään ostoksille. Hei Saara, voisitko auttaa minua ensi viikolla? Hei Jari. Tietysti. Miten voin auttaa? Lähden työmatkalle Helsinkiin 5 päiväksi. Voisitko kastella kasvejani sillä aikaa? Totta kai. Montako kasvia sinulla on? Parvekkeella on 3 ruukkukasvia ja 1 iso kukka. Ne näyttävät kauniilta. Milloin ne täytyy kastella? Maanantaina ja torstaina olisi hyvä. Selvä. Ja entä kissasi? Tarvitseeko se hoitoa? Kyllä, Olavikissa jää kotiin yksin. Voisitko ruokkia ja tarkistaa, että sillä on vettä? Tietysti. Minkälaista ruokaa Olavi syö? Se pitää kanasta ja kerran päivässä pieni annos riittää. Onko Olavi ystävällinen vieraille? Aluksi se on vähän arka, mutta siihen tottuu pian. Hyvä tietää. Voinko myös leikkiä sen kanssa? Totta kai. Olavi pitää pienistä palloista. Mihin jätät kissaruuan ja lelut? Ruoka ja lelut ovat keittiön kaapissa vasemmalla. Kuinka usein sinun mielestä täytyy tarkistaa kissaa? Kerran päivässä riittää. Aamulla tai illalla. Onko sinulla muita ohjeita kissoista tai kasveista? Kissalla on oma kori. Sinne se usein menee nukkumaan.
Kasveille kannattaa käyttää haaleaa vettä, ei kylmää. Kiitos vinkkeistä. Kuulostaa helpolta tehtävältä. Kiitos avusta, Saara. Tuon sinulle suklaata tuliaisiksi. Moi kiitos, Jari. Ei tarvitse. Auta mielelläni. Tiesitkö muuten, että Suomessa asuu paljon lemmikkikissoja? Meillä on lähes 600 000 kissaa koko maassa. Vau! En tiennyt. Suomalaiset rakastavat eläimiä. Toivotan sinulle hyvää matkaa Helsinkiin. Kiitos paljon. Lupaan kertoa, miten matka sujui. Olavi saa varmasti seuraa kanssani. Hyvä kuulla. Soita, jos tulee vielä kysyttävää. Sopii hyvin. Nähdään taas pian, Jari. Kato, mikä eläin tuolla kadulla on yksinään? Se taitaa olla pieni koira. Onkohan se eksynyt? Voi raukka. Sille ei näytä olevan pantaa. Niin, eikä sillä ole talutushihnaa. Mitä meidän pitäisi tehdä? Pitäisikö meidän yrittää katsoa, onko sillä joku tunniste? Hyvä idea. Mennään lähemmäs, mutta varovasti. Hei, pikkukaveri. Älä pelkää. Me autamme. Se vaikuttaa ystävälliseltä. Anna sen haistaa kättäni ensin. Tiedätkö, kadonneita eläimiä löytyy usein Helsingissä. Monet omistajat laittavat ilmoituksia nettiin. Katsotaan, löytyykö koirasta mikrosiru tai nimi. Ei näy mitään kaulassa. Ehkä sillä on siru ihon alla. Tarvitsisimme eläinlääkärin siihen. Mutta nyt voimme ottaa kuvan koirasta ja jakaa se Facebookissa. Hyvä ajatus. Laitan ilmoituksen myös paikalliseen ryhmään. Onko sulla puhelimessa kamera? On tässä. Seisutko koiran kanssa, niin otan kuva. Totta kai. Tule tänne, pikkukoira. Ei hätää. Valmis. Otin selkeän kuvan, jossa koira näkyy hyvin. Loistavaa. Toivottavasti omistaja tunnistaa sen pian. Koirat ovat Suomessa usein perheenjäseniä. Kelpiekoira muistuttaa tätä rotua, mutta en ole varma. Niin, monet suomalaiset pitävät koirista ja kissoista. Oletko itse koskaan löytänyt kadonnutta eläintä? Kerran. Naapurini kissa oli eksynyt puuhun. Miten autat silloin? Soitin palokunnan ja he toivat kissa alas. Hienosti tehty. Toivon, että tämän koiran omistaja löytyy. Niin minäkin. Pidetään koiraa silmällä, ettei se juokse pois. Niin jos joku tulee ja etsii sitä, ohjaamme hänet tänne. Toivotaan parasta. Kiva, että autamme yhdessä. Niin on. Yhteistyö on tärkeä tällaisessa tilanteessa. Pienikin apu voi pelastaa päivän, niin ihmisille kuin eläimille. Hei! Onks kaikki kunnossa? Tää oli kyllä pieni törmäys. Hei, ei hätää. Olen kunnossa. Toivottavasti sinäkin. Joo, olen ihan kunnossa. Säikähdin vaan vähän. Hyvä kuulla. Katsotaanpa autot, tuliko vahinkoa. Oma autoni näyttää ihan ehjältä. Onko sinun autossasi jälkiä? Tässä on pieni naarmu puskurissa, mutta ei mitään vakavaa. Anteeksi, en huomannut jarruttaa tarpeeksi ajoissa. Ei se mitään. Tällaisia sattuu joskus. Onneksi täällä ei ole paljon liikennettä tänään.
Kyllä, Tampere on melko rauhallisempi tähän aikaan vuodesta. Tämä katu on myös tosi liukas näin keväällä. Niinpä. Suomessa keväällä on usein mustaa jäätä. Ootko ollut tällaisessa tilanteessa aiemmin? En koskaan aiemmin. Tämä on ensimmäinen kerta. Minäkin yritän olla varovainen, mutta nyt se unohtui. Ei hätää. Pääasia, että olemme kunnossa. Haluatko vaihtaa yhteystiedot varmuuden vuoksi? Se on hyvä ajatus. Nimeni on Jari Virtanen. Minä olen Anna Laaksonen. Tässä on puhelinnumeroni. Kiitos. Tässä minun puhelinnumeroni myös. Oletko vakuuttanut autosi kattavasti? Kyllä, vakuutus on kunnossa. Entä sinulla? Minullakin on kaskovakuutus, joten kaikki hoituu. Suomessa vakuutus on pakollinen kaikille autoille. Tiedän. Onneksi. Silloin vahingot korvataan helposti. Haluatko ottaa valokuvan vahingosta varmuuden vuoksi? Hyvä idea. Otan puhelimella kuvat molemmista autoista. Odotan tässä. Voitko näyttää kuvat myös minulle? Totta kai. Tässä ovat kuvat. Onko kaikki ok? Kyllä, näyttää hyvältä. Sovitaan, että ollaan yhteydessä. Sovitaan. Toivottavasti päiväsi jatkuu hyvin. Samoin sinulle, Anna. Hyvää kevään jatkoa. Kiitos. Ja turvallista ajomatkaa sinullekin. Onpa paljon ihmisiä tänään salissa. Niin on. En muista nähneeni näin suurta yleisöä aiemmin. Taru harjoitteli tätä esitystä monta viikkoa. Sama täällä. Viljamilla olo joka päivä kotona. Oletko nähnyt jo heidän opettajansa tänään? Kyllä. Sari Ope vilkutti meille ovelta. Hän on todella hyvä opettaja. Lapset tykkäävät hänestä. Onko tämä ensimmäinen kouluesitys sinulle? Ei, olin täällä viime vuonna joulujuhlassa. Ai niin. Silloin oli myös hauska nukketeatteri. Kyllä, Viljami puhui siitä monta viikkoa. Mahtavaa, että koulussa on tällaisia tapahtumia. Ne tuovat vanhemmat ja lapset yhteen. Suomessa monet koulut järjestävät kevätjuhlan. Totta. Se on perinne jo yli 100 vuoden takaa. Muistatko oman ensimmäisen kouluesityksesi? Muistan, olin hyvin jännittynyt, mutta onnellinen. Taru oli aamulla aika hermostunut. Myös Viljami vaikutti hieman jännittävän. Luulen, että lava saa kaikki lapset jännittymään. Mutta se kasvattaa rohkeutta ja itseluottamusta. Olet oikeassa. Esiintyminen on tärkeää harjoitella. Minusta on ihanaa nähdä lasten laulavaa yhdessä. Niin minustakin. Mikä laulu on suosikkisi? Tykkään laulusta Satumaa. Se on niin kaunis. Minä taas pidän lastenlaulusta Metsämökin ikkuna. Toivottavasti he laulavat molemmat tänään. Kuulin, että ohjelmassa on yhteislaulu lopuksi. Se on mukavaa. Yhdessä laulaminen yhdistää ihmisiä. Taru tykkää tanssia. Odotan hänen esitystään kovasti. Viljami taas rakastaa piirtämistä. Hänen piirroksia on esillä aulassa. Täytyy käydä katsomassa väliajalla. Missä ne ovat? Aivan pääoven vieressä, isolla sinisellä taululla.